mulla on kanava ja mulla on pari videota sillä piilotettuna, mutta ne ei ole mitään GT-videoita. Ästikö fresh? Joo. Sitten kun tulee 4%, niin se laittaa ihan julkiseksi. Varmaan. Pakko se laittaa, että pääsee sinne listalle. Niin vaan se voi laittaa piilotetun videon. Ja jaa. Joku tekee silleen. Se on ihan mukava, että on tallessa kaikki videot ja julkaisu. Mullahan on vieläkin se joku kanava, jonne mä joskus laittaa niitä Hillclimp-juttuja. Tai yhden videon laittaa. Joo. Pitää olla jotain 60 tilaa ja jotain 500 näyttää kertaa sillä videolla. Go! Yes! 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 Noin. Yes! Kova. Yeah. GG! Good game. Sulla on alle 1000 staria, mitä? Joo, mulla on. Klippaa vaan. Paina sitä Insta Triplesta ja